Moi. Katsotaan, jos mä tänään osaisin puhua suomea. Eli miten mä olen mahdollisesti kehittynyt siinä, tai miten muulla tavalla mä yritän löytää sitä, miten luoda musiikkia. Jotkut opiskelee aiheita, jotkut ottaa mallia siitä, miten asiat kannattaa tehdä. Mun tyyli on mennä perseellä puuhun. Miksi? En tiedä. Nykyään yritän aloittaa kaiken tahdista, koska musta tuntuu siltä, että sen tahdin, se tahti on niinku se ydin siihen, että mä pystyn kertoa soittimilla jotain. Harmi vaan sikäli, että mun aivovamma vähän vaikeuttaa sitä tahdin luomista niin, että siinä olisi mitään järkeä. Mutta mä yritän. Mä yritän opettaa itselleni uusia tapoja, uusia synapseja mun aivoihin. Niin se on lähtee aika pitkälle siitä, että mä vaan raadollisesti teen ja teen ja teen ja teen. Niin jossain vaiheessa siinä tulee sitä. Semmoinen niin kuin ne synapsit urautuu sinne niin, että mä pystyn johonkin. Mä teen ja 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 teen. Analogiset tahdit on niin kuin se olennaisin lähde siihen, että miltä asiat voi kuulostaa teknot erikseen, mutta niin mä oon hyötynyt aika paljon siitä, kun mä oon astanut tämmösen, mikä tän nimi nyt oli, rohema. Esimerkiksi jotkut tällaiset, mistä mä voin lähteä miettimään sitä, mitä se. Mistä analogisen maailman elementistä tahdit syntyy, koska meidän aivot kuitenkin ymmärtää asioita, mitä on olemassa. Siis on ihan käsittämättömän älykäs ihminen. Niin, jos jokin asia muistuttaa jotain, me tunnistetaan se, eikö niin? Siinä tahdissa pitää olla jotain, mitä me tunnistetaan. Siinä tahdissa pitää olla jotain, mitä me halutaan kuulla seuraavaksi. Siinä tahdissa pitää olla jotain semmoista, mikä saa meidät odottaa jotain tulevaksi. Ja tahdissa on sävy. Tahdissa on nuotti. Tahdissa on dynamiikka. Mä puhun koko ihan hemmetin itsestään selviä asioita. Mitä mä vaan itse vasta nyt tajuan. Esimerkiksi tämä. Niistä mä haen niinku sen fiiliksen, miten tahti voi elää, miten tahti voi liikkua, miltä tahti voi kuulostaa, minkälainen soundi, minkälainen nuotti tahdilla voi olla. Ja sit mä menen tän ei-analogisen tahdin ääreen. Tähän mennessä mulle ihan kaikista vaikein on ymmärtää, että missä se basari menee, kuinka kovaa se tulee. Sen tajuaminen. Mulla on vielä pitkä matka siihen, että mä ymmärrän, miten se kulkee. Basson avulla sen toki voisi ymmärtää tätä. Sitten kun mä tajuan bassosta jotain, niin mä saatan tajuta basarin käytöstä jotain. Jos mä nyt aloitan esimerkiksi sillä, että mistä mä aloitan. Mulla on loistava tää mun suomenkin kieli. Ensin laitetaan tänne tämä metronomi. Sitten haetaan fiilis. Fiilis tulee hampaisiin. Sitten laitetaan tempoa. Y-K-Y-K-K-D.
Ei se ihan, ei se ihan. Ei se ihan. Mm-hmm.
Editoin tämän. Ja katsotaan sitten, mitä me jatkamme.